Terve! Minä olen Kimmo Ahvelampi ja toimin Telialla IoT-ratkaisumyyjänä. Tervetuloa IoT-demoon. Miltä kuulostaa ratkaisu, jolla saisitte raivattua IoT-laitteiden tietoliikenneyhteyteen liittyvää sopimusviidakkoa eri talousalueilla? Katsotaan alkuun video, mistä oikein on kyse. If you sell products all over the world, they need to connect all over the world. Technology is no longer the biggest problem. It's managing all of your connectivity providers. Keeping your products connected can get complicated. So, how do you get IoT connectivity that works globally? Well, roaming can help, but some countries' regulations change so fast, your products can become non-compliant overnight. You could try and set up agreements and technical integrations in every country, if you got a lot of time and money. Or you can make it simple. Telia Global IoT connectivity goes beyond roaming. It starts with an eSIM to embed in all of your products. Once tested, you can pause your subscription until each product is activated. Now they're ready to connect, wherever you choose to send them. We connect you to a global ecosystem of pre-integrated operators. This lets you make the most of roaming where it makes sense, as well as local subscriptions in countries with roaming restrictions. Through a single interface, you're globally connected and ready to scale. You can deploy and manage your products, control your data flows and security in real time, and access insights to make data-driven decisions. Telia Global IoT connectivity lets you connect your products instantly with one global eSIM, one agreement, and one point of contact. This gives you faster speed to market and means you can focus on what you do best. Telia IoT connectivity. Because scalability meets simplicity. Kyseessä on siis aivan uusi ja markkinassa uniikki palvelu nimeltään Telia Global IoT Connectivity. Me poistamme kaiken monimutkaisuuden globaalien IoT-liittymien hallinnasta. Meiltä saatte yhden eSIMin, joka toimii kaikkialla, joko roumaten tai hyödyntäen paikallista liittymäprofiilia. Saatte yhden hallinta-alustan liittymien ja laitteiden hallintaan. Teillä on yksi yhteyspiste kaikkeen asiointiin, eli Telia, ja teette sopimuksen vain ja ainoastaan Telian kanssa. Melko helppoa, eikö vain? Miten ongelmat on sitten tähän asti ratkaistu? Käytännössä hankkimalla paikallinen liittymä. Tämä on pahimmillaan täysin manuaalista työtä. Sopimuksia on tehty useaan eri maahan eri operaattoreiden kanssa ja lisäksi liittymien hallinta on täysin hajautunut eri järjestelmiin. Telia Global IoT Connectivity-palvelun avulla tästä kaikesta päästään eroon. Me pystymme verkon kautta lataamaan meidän SIMille niin sanotun paikallisen profiilin, mikä tarkoittaa sitä, että liittymä ei enää roumaakaan, vaan se näyttäytyy kyseisen maan operaattorin liittymänä. Ja täten kaikki jatkuvaan roamingin liittyvät ongelmat poistuvat, eikä teidän tarvitse huolehtia näistä paikallisista sopimuksista. Vaikka käytämme paikallista profiilia näissä haastavissa maissa, teille kaikki säilyy samana. Eli teillä on yksi hallinta-alusta kaikkiin simeihin, vain ja ainoastaan yksi sopimus ja esimerkiksi hinnoittelu pysyy täysin samana. Kenelle palvelu sitten sopii? Käytännössä kaikille, joilla on toimintaa EU:n ulkopuolella. Sillä, että kuinka paljon teillä on liittymiä, simejä, kuinka iso yritys olette, sillä ei ole mitään väliä. Meidän palvelu sopii kaiken kokoisille yrityksille. Kiitos, että osallistuit demoon. Tutustu tuotteeseen ja ota vapaasti yhteyttä.